Mun nimi on Mikko Voima, ja mä kuljen välillä myös nimimerkillä Chikara. Ja mä tulin puhumaan teille pasianssista. Tarkemmin ottaen, mitä pasianssi opettaa elämästä ja game designista. Ja pienenä esittelynä, niin mä teen videopelejä. Vähän kaikenlaisia tämmöisiä 3D-videopelejä graafikoiden kanssa, välillä tiimissä, mutta sitten nyt korona-aikaan yksin. Ja mulle tuli tässä korona-aikaan tämmöinen tilanne, että pitäisi tehdä opinnäytettyä. Ja mä ajattelin sitten, että mä lähden tutkimaan Klondike-pasianssia. Että helppo juttu, että mä luen tutkimuksista, että miten se ratkaistaan, luen pasianssikirjoista, että mikä sen pelin historia on, ja sitten pelejähän mä osaan tehdä jo ennestään, niin tähän kirjoittaa itse itsensä. No, sitten mulle avautui ensimmäinen dimensioportaali tänne tietojen käsittelytieteen tutkimattomien ongelmien pariin, ratkaisemattomien vaikeiden ongelmien pariin. Sitten mulle avautui toinen portaali tänne, mikä on totta dimensioon, mikä on varmaan CGP Grain katsojille tuttu. Ja sitten mulle avautui vielä kolmas portaali tänne, miten pelejä edes tehdään dimensioon. Ja lopulta mun tutkimusmenetelmänä oli eksistentiaalinen kriisi. Ja kuten mikä tahansa hyvä valistusajattelija, mä kyseenalaistin kaiken, mitä mä tiesin pasianssista, ja sit mä lähdin tutkimaan asiaa. Ja semmoinen niin kuin 10 kohdan clickbait-versio tästä ohjelmasta menee suunnilleen näin, että Klondike-pasianssi on riistäjäkapitalistien uhkapeli laittomilla New Yorkin kasinoilla. Sitten Wikipedia on väärässä. Pelit sen kun helpottuu koko ajan jatko-osien myötä. Mitä yhteistä on Klondikella ja Tinderillä? Pasianssin kvanttimekaniikat. Pasianssia supertietokoneilla. $1,000,000 ratkaisematon tietojen käsittelytieteen kysymys. Mikä on Suomen pelatuin digipeli? Vastaus voi yllättää. Mä pohdin vähän näitä peligenrejä, että jos korttipelejä ei pelattaisi korteilla, niin olisiko ne jotain toista genreä mahdollisesti. Ja sitten mä päätän tämän tämmöisellä pohdinnalla 1800-luvun kasuaalipelaamisesta. Mennään osaan yksi, eli pasianssien historiaa. Eli noi korttipelit ylipäätään tulee tuolta jostain idästä, mahdollisesti Kiinasta pelattu jo kauan sitten, ja Eurooppaan ne tulee tuolta jostain Italian, Espanjan kautta, sitten kun ne tulee. Ja pasianssien yleensä ajatellaan olevan ranskalaisia. Monet vanhat kuuluisat pasianssit on ranskan kielisiä ja ranskan nimisiä. Ja ensimmäinen maininta, tai ensimmäinen kerran kun korttipelisäännöissä esiintyy pasianssi, niin se onkin Saksassa. Ensimmäinen korttipelikirja löytyy Venäjältä, ja sitten niitä lisäkirjoja rupeaa tulemaan Ruotsissa ja vähän siellä täällä. Eli se ei ole ollenkaan niin selvää, että mistä maasta ne tulee, koska silloin kun korttipeli tulee ensimmäisen kerran, niin porukka vaan pelaa sitä ja se on kaikille itsestään selvää, että totta kai ristiseiskaa pelataan näin. Ja sitten niin kun se päätyy ensimmäisen kerran painettuun kirjaan vasta sitten joskus, kun joku kirjoittaa sen sinne. Nyt nämä nykyajassa on se hauska puoli, että näitä on erilaisissa kansallisarkistoissa enemmän tai vähemmän digitoituna, mutta nämä oikeasti tosi vanhat kirjat alkaa olla aika antiikkia, kalliita, hauraita. Nämä on ollut tähän aikaan, niin korttipelit on alun perin ollut käsin maalattuja ja kalliita, ja korttipelikirjat on myös ollut hyvin koristeellisia ja kalliita aina toisinaan, jolloin ne on sitten myös erityisen kallista antiikkia. Tämä lyhyt korttipelikirjojen tai pasianssikirjojen historia menee näin, että ensin yhdessä kirjassa mainitaan korttipelikirjassa ensimmäinen pasianssi, sitten rupeaa tulla ensimmäinen tosiaan venäläinen kirja, sitten sen jälkeen niitä käännetään Ranskan, Saksan ja Ruotsin välillä ja monien muiden eurooppalaisten kielten välillä, kunnes se leviää vähän joka paikkaan. 1870-luvulla tulee ensimmäiset englanninkieliset pasianssikirjat, jotka on käännetty Ranskasta, ja siitä lähtien ne on sitten levinnyt ihan ympäri maailmaa, ja ennen kaikkea niin, että tuossa alkaa tietynlainen pasianssikirjojen kultakausi tuossa
1800-luvun loppupuolella. No, tämä on vasta puolet totuudesta, nimittäin meillä on tämmöinen kulttuurillinen ymmärrys, että mitä pasianssit edes on. Nimittäin aikanaan kaikki pelit on ollut käytännöllisesti katsoen seurapelejä. Ja monissa tapauksissa ne on myös niin kuin ollut sit uhkapelejä, tämä on vähän häilyvä tämä raja. Sitten taas tähän aikaan tunnetaan myös palapelit, mitkä on niin kuin selkeästi eri asia, että palapelissä ei ole vastustajaa, ei ole niin kuin tuuria ja loppuviimeksi, niin sen jälkeen kun sä oot kerran ratkaissut palapelin, niin se on, sä muistat sen ratkaisun, se on tavallaan käytetty. Mutta sitten tulee korttipelit ja sitten jossain kohtaa porukka keksii, että hetkinen, että mitä jos korteilla pelaisikin yksin. No, ensimmäinen maininta pasianssista on tämmöisessä teoksessa kuin Das neue königliche Lombre, mikä on siis espanjalainen hovissa pelattu korttipeli, ja tässä on hiljalleen tähän julkaisuun on tullut lisää ja lisää erilaisia korttipelejä, kunnes sitten tässä versiossa on tullut peli nimeltä Patience Ranskasta. Ja me nähdään tuosta, että sitä ei ole kirjoitettu fraktuurella, vaan se on latinalaisilla aakkosilla, tai niin kuin fontilla. Se on sen takia, että se on lainasana Ranskasta, ettei se sekoitu Saksaan. Ja tämä on vähän tämmöinen jännä, eli tässä on kaksi pelaajaa, siten että vain yksi pelaaja pelaa kerrallaan. Ja muu seurue, ketkä on paikalla, niin ne veikkaa siinä, että voittaako vai häviääkö se pelaava pelaaja sen kyseisen pasianssin. Eli tämä on nyt vähän tämmöinen niin kuin tulkinnanvarainen juttu, että onko tämä nyt seurapeli, onko tämä pasianssi vai onko tämä uhkapeli, kun tässä veikataan voittajaa. Tämä on vähän häilyvä. No, tämä koko idea siitä, että mitä pelaaminen edes on, sikäli vähän muuttuu, että tähän aikaan niin on monesti semmoinen niin kuin idea, että pitää voittaa vastustaja tai sitten toinen idea, että pitää voittaa kohtalo. Mutta sitäkin näkee, että niin kuin voitaisiin pelata niin kuin huvin vuoksi pelejä. Tämä on ranskankielisestä kuvitettuja pasianssia kirjasta vuodelta 1880. Oi yksinäisyys, kuinka pelkään sinua. Ja tästä kirjasta löydät resursseja pahinta vihollista vastaan, tylsyyttä. Ja ajan kielikuvia käyttäen, niin voit linnoittautua tylsyyttä vastaan pasianssilla. Eli tässä on vähän tämmöinen niin kuin henki, että, no, että aristokraateilla on tylsää, niillä on ongelma, niillä on liikaa vapaa-aikaa. Ja tuossa nyt oli tuommoinen esimerkki siitä, että pelataan yksin tylsyyttä vastaan. Niin kuin, mutta sitten tämmöistä esimerkkiä, että niin kuin voitaisiin pelata pasianssia niin kuin seurassa, niin tästäkin on esimerkkejä, että niin kuin aristokraatti, nuoret naiset voisivat ehkä pelata tämmöistä, niin kuin, ei otetakaan kukkien terälehtiä, vaan otetaan korttaja, että rakastaa, ei rakasta. Tästä on esimerkkinä tämmöinen, niin kuin, mä nyt käänsin, että rakkauden pasianssi, siis ennustuspasianssi. Tässä pelaa kolme pelaajaa ja kohtalo ei paljastu, jos ei tule niin kuin täyspino täyteen S:ään asti. Mutta jos tulee, niin näille on annettu omat merkitykset. Että hertta on tietysti se, että olet rakastettu. Ruutu, niin joku tulee kosimaan. Ja risti, niin menet tietysti naimisiin. Ja mun oma suosikki, pata, siunattu sinkkuus. Ja tämä nyt on sitten seurapeli, mutta onko tämä nyt sitten sitä paheellista korteilla ennustamista? Cartomancy englanniksi. Koska tämä ilmaantuu samaan aikaan 1700-luvun loppupuolella kirjallisuuteen kuin periaatteessa pasianssitkin. No, mä nyt laittaisin tähän niin kuin moralisointiin vähän jäitä hattuun, koska jos me otetaan korttipakka ja levitetään kortit pöydälle, näyttää ulkoisesti hyvin paljon pasianssilta, ja luetaan siitä joku kohtalo. Niin onko se sitten niin, että jos me sekoitetaan kortit ja tehdään sama 15 minuutin päästä, niin onko meidän kohtalo muuttunut, vai onko meidän kohtalo vaikea lukea, vai mitä siis,
Tämä ihan täysin käy järkeä, ja tässä on se ero, että pasianssia pelataan, se on interaktiivista. No, sitten tästä löytyy esimerkkejä myös kaunokirjallisuudesta. Otetaan tästä katkelma Sota ja rauha. Menenkö armeijaan vai odotanko? Hän kysyi itseltään 100. kerran. Hän otti pöydältä korttipakan ja jakoi itselleen pasianssin. Jos tämä pasianssi menee läpi, minä menen armeijaan. No, tässä katkelmassa niin käy ilmi, että, tai tiedetään muualtakin, että Leo Tolstoi oli siis suhtautui aika taikauskoisesti pasianssiin, eli välillä niin jos piti ratkaista, että meneekö vaikka joku kirjan hahmo naimisiin vai ei, niin hän saattoi pelata pasianssin. Mutta perimätieto kertoo myös, että niin kun, jos hän ei pitänyt lopputuloksesta, niin hän otti sitten uuden pasianssin. Ja tässäkin kirjassa niin hän voittaa tämän pasianssin eikä mene armeijaan, että menee ja tiedä. No, mennään toiseen osaan, eli tähän Klondike-pasianssin historiaan. Ja tässä niin kun, meidän pitää ymmärtää paitsi tämä peli, niin myöskin niin kun, se yhteiskunta, missä se on luotu ja keitä varten se pasianssi on luotu. Eli eletään 1800-luvun loppupuolta. Tästä käytetään englanniksi nimeä Gilded Age, minkä voisi kääntää, että kullattu aikakausi, mutta tämän voisi yhtä hyvin kääntää, että ulkokullattu aikakausi. Nimittäin eletään Yhdysvaltain teollistumisen aikaa, valtavaa talouskasvua, rikkailla menee hyvin, tulee mannerten välinen rautatie ja monet tehdaspohatat rikastuu huomattavasti, mutta samaan aikaan korruptio rehottaa, rikkaiden ja köyhien väliset varallisuuserot on suuret ja koko Yhdysvallat on oikeastaan rikkaiden onnella heikkojen turmiolla. Ja no, nyt sitten rikkailla on se ongelma, että niillä on liikaa aikaa ja liikaa rahaa. Ja sitten tämmöinen jännä juttu, että oli tämmöisiä poliittisia koneistoja. New Yorkissa oli tämmöinen kuin Tammany Hall. Ja pohjimmiltaan se idea menee niin, että ne ostaa ääniä, että ne tarjoaa työpaikkoja ja jotain palveluita. Ja päästyä valtaan, niin ne ottaa haltuun poliisilaitoksen ja oikeuslaitoksen ja sitten ne hallitsee periaatteessa koko kuntarakennetta. Ja sitten ne voi sen jälkeen vehkeillä itselleen lisää rahaa, millä ne voi ostaa itselleen lisää ääniä. Ja niin kuin, tämmöinen tilanne oli New Yorkissa tuohon aikaan. Tässä on pilakuva New Yorkin poliisipäälliköstä, joka sai sitten myöhemmin nimen, lisänimen Tsar Tenderloin. Ja tässä näkyy, että pilapiirtäjänkin näkemys on se, että niin kuin korruptio on niin kuin käytännössä kaikkien tuntemaa ja avointa. Kaikki tietää, että poliisi ottaa suojelurahaa laittomilta kasinoilta, erilaisilta uhkapelipuolelta. Ja moraalinen korruptio rehottaa kaikin puolin. Ja tässä on hyvin mielenkiintoinen yksityiskohta, että tällä keijulla on siivissä nämä korttipelien maat, eli periaatteessa kaikki tietää, että siellä pelataan uhkapelejä rahasta. Sitten päästään Richard Canfieldiin, joka kulkee nimellä, että se on uhkapelaajien kuningas. Ja se on sitten rakentanut itselleen Amerikan Monte Carlon. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että Vegasia ei ole vielä edes perustettu, ja tämä on niin kuin se kasino Jenkeissä, millä on kansainvälistä tunnettuvuutta. Siellä on asiakkaina multimiljonäärit, rikastuneet teollisuuspohjat, sellaiset ihmiset, joille on aika pieni juttu hävitä vaikka 100 000 tuon ajan dollaria. Et kuvitelkaa sellainen ihminen, jolla on vaikka 1000 kertaa työläisen vuositulojen verran rahaa tilillä. Se tekee sen kasinoista semmoisia, että kaikki on ylellisintä, mitä rahalla saa. Näette kohta. Et jos häviät pelin, niin sitten tulee lohdutusshampanjat sinne. Ja että kun rikkaat pukeutuu hienosti, niin olisi hirveä sääli, jos semmoinen kaunis frakki hajoaisi, ratkeaisi saumat sen takia silkasta käteistukkojen paksuudesta. Niinpä voitot maksetaan shekkeinä, että iltapuku ei mene pilalle.
Ja pelimerkit on tietenkin kirjaimellista norsunluuta. Ja niin kuin, siellä oli niin kuin ravintolaosa, mikä näyttää suunnilleen tältä. Tämä on erittäin suosittu hääpaikka vielä nykyäänkin. Kaikki niin suunnilleen niin loistelihasta kuin mahdollista. Ja sitten siellä on ollut takahuoneessa niin kuin kasino. Tuossa näkyy noita rulettipöytiä. Tästä on annettu niin kuin, esimerkiksi tarinat, mitä tästä kerrotaan, on vähän tämän tyyppisiä, että paikka oli kuin palatsi. Illallinen oli ilmaista ja champagne virtasi vapaana. Lattioilla oli turkkilaiset matot, seinillä Meissonierin ja Lord Lightonin tauluja ja pihalla elävän kokoisia marmoripatsaita. Ja niin kuin, periaatteessa kaikki tämä, mitä tuohon aikaan on ollut, on nykyään hirveän kallista antiikkia, että jos sanotaan turkkilaiset matot, niin se ei ole tarkoittanut, että Heinikeasta Turkissa valmistetun maton, vaan ajalla ennen merikonttaja, niin se tarkoittaa sitä, että parhaita mahdollisia mattoja, mitä rahalla saa riippumatta, mistä ne pitää ostaa. No sitten tarina menee niin, että siellä kasinolla olisi pelattu jotain pasianssia. Ja idea on se, että pelaaja maksaisi pakasta 52 pelimerkkiä tai 52 dollaria. Aina kun pelaaja saisi maapinoon yhden kortin, niin siitä saisi aina 5 dollaria tai 5 pelimerkkiä. Ja sitten jos onnistut oikeasti saamaan sen koko pasianssin läpi, niin sä jäät 208 pelimerkkiä tai dollaria voitolle. Sitten tietysti kysymys, että mikä pasianssi tämä olisi voinut olla. No, mikä ikinä se pasianssin nimi on voinut ollakaan, niin kaikki on alkanut vaan kutsua sitä Canfield-pasianssiksi, koska sitä pelataan Canfieldin kasinolla. Ja no, avaa pasianssikirjan, niin Cadoganin kirja lainaa virallisia korttipelisääntöjä, että se on sitten Canfield tai Klondike-pasianssi, hyvin tutun näköinen korttiasetelma, samoin Hapgood ja Dick, mutta sitten tulee Hoyle, no ensinnäkin Hoyle eli 1700-luvulla, se on eräänlainen niin kuin korttipelien auktoriteetti tuohon aikaan, ja sitten siitä tuli niin kuuluisa, että jos sanotaan, että Hoylen mukaan, niin se on sama kuin, niin kuin pyhien kirjoitusten mukaan, että näin ne säännöt menee. Ja niinpä Hoylen kirjoja painetaan edelleen yli 100 vuotta hänen kuolemansa jälkeen, ja siellä sanotaankin, että on kaksi tapaa pelata Klondikea. On Klondike ja on 7 kortin Klondike. Tästä päästään mukavasti tähän seuraavaan osaan, että Wikipedia on väärässä. Nimittäin nyt täytyy vähän pohjustaa, että meillä on siis kaksi olennaista Canfield-myyttiä. Toinen menee niin, että Richard Canfield keksii Canfield-pasianssin, ja toinen menee niin, että Richard Canfield tienaa pasianssilla omaisuuden, kun tuhannet tarttuu hänen tarjoukseensa ymmärtämättä mitään voittoprosenteista. Ja meillä on tässä kaksi pasianssia vastakkain. Jotta tätä keskustelua voi ymmärtää, niin nämä pitää esitellä. On tämmöinen pasianssi, jossa ensin jaetaan 13 kortin reservi tuonne vasemmalle. Sitten sen jälkeen sitä seuraava kortti, niin siitä tulee ensimmäinen maapino. Ihan mikä numero se nyt sitten sattuu olemaankaan ja mitä maata se nyt sattuu olemaankaan. Muut samannumeroiset tulee siihen rinnalle sitten, kun ne tulee vastaan. Ja no, maapinoja rakennetaan samalla tavalla kuin pasianssissa, numerojärjestyksessä maittain ylöspäin, mutta tässä tapauksessa se mennään S:n ympäri niin kauan, kunnes se koko pakka on tuolla. Noihin 4 rakennuspinoon rakennetaan vuorovärein laskevassa järjestyksessä, ja pakkaa käydään läpi 3 korttia kerrallaan, mutta sen saa käydä niin monta kertaa läpi kuin haluaa. Sitten tämä meidän tutumpi pasianssi, niin tämähän on niin kuin silmiin nähden aivan erilainen, mutta tässä on tiettyjä yhtäläisyyksiä. Eli niin kuin tiedetään, niin ajetaan noin 7 pinoa tonne, ja niin kuin sitä mukaan, kun S tulee vastaan, niin niistä tulee maapinot. Ja alkuperäisissä säännöissä pakkaa käydään 1 kortti kerrallaan vain kerran läpi. Peli joko menee läpi tai ei mene.
Ja ylempi pasianssi tunnetaan vanhassa korttipelikirjallisuudessa monilla nimillä. Usein yleisimmät on ehkä niin kuin Fascination ja Demon. Alempi niin on vähemmän tunnettu peli ja siinä on vähän eri variaatioita säännössä, mutta periaatteessa niin kuin kolmio, triangle, thumb and pouch. No, mennään vähän ajassa eteenpäin, niin ylemmän nimeksi käytännössä vakiintuu demoni ja alemman nimeksi vakiintuu pääpiirteittäin Canfield, mutta joskus kutsutaan myös Klondikeksi. Sitten tietysti herää kysymys, että mitähän nämä mahtaa olla suomeksi, nämä pasianssit. No tämän kirjan mukaan, niin ylemmän nimi on sika tai paholaispasianssi, ja alemman nimi on seiskapasianssi tai fasaani. Tosi yleisessä käytössä nämä nimet, varmaan kaikki voi kirjastosta lainata. Ja jännä, ihan niin kuin joku olisi keksinyt internetin jossain välissä. No joo, mutta päästään meidän tarinan pahikseen. Richard Foster on 1900-luvun alussa Whist-pelaaja, korttipelaaja. Ja hän kirjoittaa sitten yli 600 sivun tietokirjan kaikista mahdollisista sisäpeleistä. Ja näihin 600 sivuun niin mahtuu kaikenlaiset pokerit ja blackjackit ja mitä nyt siihen aikaan on pelattukaan. Mutta pasiansseja, niin no, niitä on satoja, mutta hänen kirjaansa voi mahduttaa vain muutamia. Ja kumpikaan näistä kahdesta ei ole päässyt tähän 1897 painokseen mukaan. Me otetaan uusi painos. Siihen on otettu mukaan Klondike, ja siitä sanotaan, että kutsutaan joskus Canfieldiksi, ja pelaaja laittaa painokseksi 52 pelimerkkiä. Tämä oli siis vuoden 1909 painos. No sitten tapahtuu kummia. Tulee tämä meidän Hoylen pelit. Ja Hoyle ei selvästi ole pasianssipelaaja, vaan tämä kirja keskittyy enimmäkseen korttipeleihin. Mutta tämä joka tapauksessa toteaa, että on kaksi tapaa pelata Klondike, ja on ylempi tapa ja sitten on 7 kortin Klondike. Nämä on selkeästi mennyt niin kuin sekaisin nämä kaksi peliä, koska molemmissa on vähän samanlaisia mekaniikkoja. Ja jos katsotaan meidän nimeämispisteet tässä vaiheessa, niin ylemmän pelin nimi on, jos lasketaan monta kertaa mainittu, niin ylempi peli on Demoni, ja alempi peli on ehkä enemmän Canfield kuin Klondike, mutta molemmat nimet käy. No mennään takaisin Fosteriin. Foster tekee uuden päivitetyn version 1914. Tuossa näkyy noin kappaleet. Ainoa asia, mikä on muuttunut, on se, että nyt Klondikin kohdalla lukee, kutsutaan joskus virheellisesti Canfieldiksi, joka on kokonaan eri peli, esitelty muualla kirjassa. Ja nyt niin kuin Canfield onkin tämä peli, ja Klondike on toi toinen. Eli Foster on tehnyt auktoriteettipäätöksen, että nämä ovat kaksi eri peliä, näillä pitää olla kaksi eri nimeä. Nyt ajatellaan vuosilukuja. Canfieldin kasino on suljettu 1902. Jos Foster olisi käynyt siellä kasinolla ja itse todistanut, mitä peliä siellä pelataan, niin hän olisi varmaan kirjoittanut ne niin kuin uhkapelisäännöt siihen niin kuin oikeaan peliin, jos hän itse tietäisi. Nyt hän muuttaa tätä kirjansa juttua 1914, yli 10 vuotta sen jälkeen, kun Canfieldin kasino on suljettu, koska tuohon aikaan nousi progressiivinen liike, joka suuntautui kaikkia moraalista korruptioa vastaan ja johtaa sitten myöhemmin kieltolakiin. Niin kaikki niin kuin laittomat kasinot on suljettu siinä vuosisadan alussa. No nyt joka tapauksessa, niin miten päästään nykyaikaan? No ensin meillä on Foster, joka kirjoittaa oman Hoylen. Ja tätä ei niin kuin ihan kaikki noteeraa, etenkin
Klondike niin tunnetaan ihan vaan pasianssina ja niin kuin, se on vaan se pasianssi, mitä kaikki pelaa. Ja ylempi tunnetaan sitten millä ikinä sattuu nimellä satutaan tuntemaan. Sitten tulee 40-luvulla Moorhead ja Motsmith. Nämä on Bridgen pelaajia ja Bridge periytyy Whistista. Eli siten Foster on auktoriteetti henkilö, hän on tavallaan Bridgen oppi-isä. Ja sen takia niin Moorhead ja Motsmith lainaa suoraan Fosterilta tämän tarinan tästä, että tätä Canfield-pasianssia pelattiin Canfieldin kasinolla ja sillä tehtiin omaisuuksia. Sitten tulee nykyajan auktoriteetti korttipelitutkija David Parlett, ja hän siteeraa Moorheadia ja Motsmithin kirjaa. Ja näin tämä asia, tämän sitaattiketjun kautta tästä tuli fakta Wikipediaan ja kaikkialle muualle. Nyt muuan Herbert Asbury kirjoitti kirjan Yhdysvaltain tästä kasinoiden ja uhkapelaamisen historiasta. Hän yritti vaikka kuinka selvittää, että mitä pasianssia siellä pelattiin, jos mitään. No, tätä selvittämistä vaikeuttaa se, että samaan aikaan pelattiin myös Klondike-nimistä noppapeliä. Ja pitkän niin kuin selvittämistyön jälkeen niin hän tuli siihen tulokseen, että no, ehkä Dick alun perin nimestän pasianssin Canfieldiksi, ja ihan vaan niin kuin hyödyntääkseen tätä Richard Canfieldin pahamaineisuutta ja lisätäkseen tähän niin kuin tiettyä uhmaa ja dramaattisuutta tähän pasianssiin. Mutta hän tuli myös toiseen johtopäätökseen. Toinen mahdollinen johtopäätös, ehkä loogisempi, on se, että tämä on ihan hirveä sotku. Päästään meidän seuraavaan osaan. Eli idea siitä, että pelit helpottuu jatko-osien myötä, että jatko-osat tavoittelee isompia yleisöjä ja sen takia pelejä helpotetaan, että yhä useammat voisi pelata niitä. Otetaan ensin tämä Demonin origin story. Nimittäin tähän aikaan pasianseilla oli usein jonkunlainen juoni tai taustatarina. Sen ei niin imarteleva nimi juontuu sen raivostuttavista ominaisuuksista. Totisesti. Pilkkaava henki tuntuu tarkkailevan pelin yllä ja nappaa pelaajalta usein viime hetkellä voiton, juuri kun se on melkein hyppysissä. Silti, kun pelaaja voittaa, se on riemuvoitto saada demoni päihitettyä. Tämä hyvin kuvaa tätä tämän pelin vaikeusastetta. Eli Moorhead tuli omassa kirjassaan siihen tulokseen, että niin kuin matemaatikot eivät laske tämän pelin voittotodennäköisyyksiä, vaan Canfield totesi, että tällä jää voitolle, että tässä voittaa niin harvoin. Ja tienasi omaisuuden, mutta sitten ei kuitenkaan tienannut omaisuutta, koska ruletti tienasi paljon paremmin rahaa. No näistä 71% on mahdollista voittaa. Se ei kuitenkaan käytännössä ole kovinkaan helppoa, koska niin kun, siis jos kaikki vaihtoehdot koluaa läpi, niin sitten 71% on mahdollista voittaa, mutta yleensä niin kun, siirtoja ei voi perua. Ja myös korttipelihistorioitsija David Parlett koitti pelata tässä 10 peliä. Hän kirjoittaa kirjaansa, että Canfieldin perikunta jäi hänelle nyt $95 velkaa, eli jäi voitolle. Mikä vähän puhui sitä vastaan, että ei, ehkä tämä ei ole voinut olla kasinolla, jos tässä jää voitolle näillä säännöillä. No, sitten taas näissä huvin vuoksi pelatuissa versioissa, niin kuin Demonissa, on usein semmoisia helpotuksia, että saat vaikka kerran pelin aikana laittaa pakan päällimmäisen kortin pohjimmaiseksi, jolloin uusia kortteja tulee saataville ja sun umpikuja saattaa siitä ratketa vielä niin kuin voitoksi. Uhkapeliversiossa tämmöisiä helpotuksia ei ole, koska on tavallaan, se on oma moka, jos niin kuin otit riskiä ja hävisit, niin sitten ansait sit hävitä ne rahat. No, mennään tähän Klondikein vaikeuteen. Olisiko tässä meillä aineista? Meillä nimittäin tosiaan alkuperäisissä säännöissä, mitkä löytyy noista vanhoista kirjoista mukaan lukien viralliset korttipelisäännöt, niin on nimenomaan
kerrottu tästä 52 pelimerkistä. Sitten taas tämä kolmen nosto, niin tässä saa käydä pakan niin monta kertaa läpi kuin haluaa. Ja tämä on se versio, minkä kaikki tietää ja tuntee. No, jos katsotaan tätä vähän lähemmin, niin tosiaan tämä on mahdollisesti uhkapeli. Tämä löytyy myös Windows-pasianssista siitä vanhasta ja löytyy myös Solitaire Collectionista. Yleensä nimellä Vegas-pisteytys. Tämmöisessä pisteytyksessä pelaaja aloittaa miinus 52 dollarista ja yrittää päästä sieltä voitolle. Kukaan ei tiedä tämän voittoprosenttia, koska kukaan ei ole tutkinut tätä. Mutta koko idea siitä, että tämä edes pitäisi voittaa, on sikäli vähän jännää, että tähän pitäisi suhtautua vähän niin kuin hedelmäpeliin. Että se voitto on vähän niin kuin sen hedelmäpelin päävoitto. Ja jos sä lähdet pelaamaan tuonne RAYn automaateille hedelmäpeliä, niin et sä odota voittavasi päävoittoa. No, mä otan tähän pari sitaattia näistä sääntökirjoista, että miksi tämä peli tuli niin suosituksi, uhmaa selityksiä, ottaen huomioon, että se tarjoaa yhden huonoimmista voittomahdollisuuksista. Jos pasianssi tarkoittaa kärsimystä, niin Klondike on masokismia. Ja toinen, niin miten pasianssista tuli näin suosittu, on selittämätön mysteeri. Luulisi, että suosion mantteli periytyisi pasianssille, jonka voi voittaa usein, jossa voi pelata taidokkaasti, tai joka vie vähän aikaa. Klondike epäonnistuu näissä kaikissa. Ja Moorhead vieläpä antaa kirjassaan ohjeet, että miten jakaa ratkeava tämmöinen pasianssi, missä pakan saa käydä vain kerran läpi. Ja tämä oli hyvin mielenkiintoinen, koska tämmöisessä pelissä niin jokainen kortti, mitä sä et ota pakasta pöydälle, niin se hautautuu sinne. Ei ole mitään takeita, että sä saat kaivettua sen sieltä enää uudestaan. Niinpä itse asiassa, niin kuin paitsi että jokaisen kortin pelaaminen on itsessään riski, niin pelaamatta jättäminen on itsessään riski myös. Ja siis kun peli on niin vaikea voittaa ja se voittaa harvoin, niin voittaminen tuntuu aivan erityisellä. Ja tämä kyseinen peli tässä niin on aivan erityisen mielenkiintoinen, koska tämä on itse asiassa semmoinen, että pakan viimeinen kortti ratkaisee tämän pelin, jonka jälkeen niin poistopakkaa käydään, niin kuin, siitä saa aina ottaa päällimmäisen kortin, niin vain siksi, että ne tietyt kortit, mitä ei ole voitu pelata pöydälle, on siinä järjestyksessä, missä ne on, niin vain siitä syystä niihin syvemmällä oleviin kortteihin pääsee käsiksi. Eli tämän mahdottomuus tulee usein siitä, että pakassa olevat kortit on ikävässä järjestyksessä. Ja taitaa tulla ihan kohta se sieltä tulee pakan viimeinen kortti ja sillä se ratkeaa. Nyt tämä kolmen kortin nosto tässä kontekstissa, niin tämä on helpotettu versio tuosta uhkapelipasianssista. Ja tämä on myös tutkituin, tämä on yleisin. Tämä on yleistynyt, koska tätä on hauskempi pelata, tämän voittaa useammin. Tätä on tutkittu, että tämä on 82% suunnilleen mahdollisuus voittaa, jos siis koluaa kaikki mahdolliset vaihtoehdot. Mutta siis riippuu tietysti pelaajasta, että harvempi oikeasti koluaa ihan kaikkia vaihtoehtoja. No, sitten mä reflektoin tälleen huumorimielessä, että mitä yhteistä on pasianssilla ja Tinderillä. Koska kun kaikkia pasiansseja ei voi voittaa, niin no, ehkä kaikkia Tinder-matchejäkään ei voi voittaa. Mutta niin kun, koska kaikkia ei voi voittaa, niin ainoa tapa olla koskaan häviämättä on olla pelaamatta. Ja no, jokainen pasianssi jako on itse asiassa yksilö. Niitä on 52 kertamaa, eli aivan huikean paljon. Ja siis pasianssia pelatessa
sä teet tietämättä niin kuin valintoja, paitsi tietoisesti, niin myös tietämättäsi ja huomaamattasi. Ja niin kuin usein on niin, että siirtoja ei voi perua, etenkään tämmöisessä niin kuin kasinoympäristössä. Ja siis vaikka pelaisit fyysisillä korteilla, niin se on vaikea muistaa, että miten ne kortit on ollut ihan tarkkaan ottaen. Kovin montaa siirtoa ei voi käytännössä perua. Eli pelin alussa et tiedä, että voisiko pasianssi ratketa. Pelin aikana et tiedä, että mitkä ratkaisut on oikeita ja mitkä vääriä. Ja pelin lopussa, jos se ei ole ratkennut, niin sä et tavallaan mistään voi tietää, että olisiko se voinut ratketa jollain toisella tavalla. Niinpä oikeastaan niin kuin molemmissa on sama houkutus. On houkuttelevaa painaa vaan, että uusi peli, uusi jako, ottaa seuraava setti kortteja. No joo, mutta älkää pelatko ihmissuhteita. Mennään näihin pelin pelimekaniikkoihin. Mä otin tässä vähän erilaisen lähestymistavan. Nimittäin, meillä on erilaisia pakkamekaniikkoja. Meillä on tämä, missä pakan saa käydä vain kerran läpi, ja jokaisen kortin laittaminen tai laittamatta jättäminen on itsessään riski. Ja kaikki on siitä kiinni, että missä järjestyksessä pakka on. Tuleeko ne sopivassa järjestyksessä, eikö ne tule sopivassa järjestyksessä. Sitten meillä on toinen, missä käydään kolmen kortin sarjoissa, ja tässä se, että sä valikoit tiettyjä kortteja saadaksesi tiettyjä kortteja sieltä pihalle, on niin kuin pieni minipeli jo itsessään. Ja tämä on itse asiassa aika niin kuin intuitiivinen, looginen, ennustettavissa oleva minipeli, että valitsemalla tämän kortin saa jonkin näistä kortaista valittua täältä. Tässä syy ja seuraus on niin kuin hyvin käsi kädessä. Mutta mä itse asiassa menin tämmöisellä logiikalla, että kaikki pakan kortit on käytettävissä. Koska mua rupesi kiinnostamaan se, että jos ratkeavuus riippuu niistä, mitä on pöydällä, ja kaikki ei vieläkään ole ratkeavia, niin mistä se ratkeavuus sitten on oikeasti kiinni? Ja mä tulin siihen tulokseen, että yksittäisen kortin niin voi ratkaista joko maareittiä, maapinoon, jos kaikki ne sen alapuolella olevat maakortit saa avattua ja laitettua sinne maapinoon. Sitten sen voi rakentaa myös tolleen pinoamalla, mä nyt käytän termiä pinoaminen niin kuin selkeyden vuoksi, siten että niin kuin musta seiska tarttisi punaisen kasin, ja sitten jos punaiset kasit on molemmat pakassa, niin jonkunlaisen pinon, mihin on pinottu niin kauan, kunnes punainen kasi on saatu pelattua. Ja tälleen voidaan tunnistaa, että mitkä pelit on mahdottomia. Esimerkiksi tämä peli on mahdoton, koska kumpaakaan mustaa seiskaa ei voi ratkaista maareittiä, ja ne blokkaa toinen toisiltaan punaiset kasit. Eli kumpikin musta seiska vaatisi, että se toinen musta seiska pitää ratkaista ensin. Ja se on looginen ristiriita, molempia ei voi ratkaista ennen toistaan, jos ne molemmat vaatii toisiaan. Mä siis itse asiassa kehitin semmoisen rekursiivisen algoritmin, joka pystyy tunnistamaan pasianssijaoista tämmöisiä mahdottomia tilanteita tiettyjen korttiparien kesken. Mä painoin nappia, otin toisen, tuli tämmöinen. Tässä, tää oli vähän vaikeampi tapaus, eli toi Hertta rouva niin blokkaa toisen mustan kuninkaan, mutta toinen musta kuningas on ton patakasin alla. Mutta sitten taas patakasi blokkaa itseltään patamaan, eli sitäkään ei voi ratkaista maateitse, mutta molemmat punaiset ysithän on pakassa. No, jotta ne punaiset ysit vois pelata, tarvittaisiin musta kymppi. No, molemmat mustat kympitkin on pakassa. No, sitten tarvittaisiin mustia punaisia jätkiä, jotka on molemmat tuolla ton herttarouvan alla. Niinpä, noita kumpaakaan ei voi ratkaista, ne molemmat blokkaa toisiltaan ratkaisun. Eli kaikki nämä päällimmäiset kortit ja pakan kortit ja maapinon päällimmäiset kortit, nämä on kaikki auki, nämä on käytettävissä. Mutta pelin lopullinen tavoitehan on saada kaikki kortit tonne maapinoihin, mutta
se on vasta se lopputavoite. Jotta siihen lopputavoitteeseen päästään, kaikki kortit pitää saada auki. Se tarkoittaa sitä, että kaikki nämä lukossa olevat kortit täytyy saada paljastettua ja avattua, jotta niitä voi pelata. Ja siinä mielessä niin valinnat koskee itse asiassa sitä, että missä järjestyksessä ja millä tavalla nämä ratkaistaan. Eli otin tietysti esimerkkipelin ja mä tein tämmöisen valintadiagrammin. Eli tässäkin pelissä niin on useita kortteja, mitä tästä voisi ratkaista. Me voidaan esimerkiksi heittää tuosta C-pinosta toi hertta tuonne maapinoon. Ja sitten me voidaan tilastoida, että valittiin toi. Nyt sitä mukaan, kun me avataan tuolta uusia kortteja, niin uusia mahdollisuuksia avautuu, mutta toisaalta, jos me tehdään niin kuin toisiaan poissulkevia eksklusiivisia valintoja, valitaan vaikka, tätä voidaan jatkaa vähän aikaa, siis tuossa valitaan kahden punaisen seiskan väliltä, niin se on niin kuin jompikumpi valitaan, eli jos me nyt valittiin tuossa toinen seiska, niin nyt toista seiskaa ei nyt just voi heittää mustan kasin päälle, koska ei ole nyt just saatavilla, paitsi jos ottaa pakasta punaisen kasin ja mustan kasin, no joo. Ja tätä voi sitten jatkaa tässä useamman valinnan ajan ja niin kuin fiilistellä tässä, että minne mennään. Ja välillä voi tyhjätä yhden tyhjän paikan, jotta saa kuninkaan pelattua ja siten avattua sitä seuraavan. Ja sitten päästään tänne. Ja nyt tässä on jotain hassua. Eli tämän siirron kohdalla meillä olisi ollut kaksi vaihtoehtoa. Me oltaisiin voitu joko pelata toi hertta tuonne maapinoon, tai sitten me otetaan musta seiska ja pelataan se sen päälle. Vai voidaanko? Hetkinen, tuossa punaisessa nelosessa on jotain hassua. Ahaa, tässä on ollut kato tämmöinen tilanne, että molemmat punaiset neloset on ollut pakassa. Ja nyt jos me selataan pakkaa täysin tälleen niin kuin kasuaalisti, ja otetaan sieltä vaan punainen nelonen sieltä pakasta, niin se jää superpositioon, koska me ei ole niin kuin havainnoitu, että mitä maata se on. Ja sitten se on siis lomittunut tämän toisen punaisen nelosen kanssa, että nyt jos me tehtäisiin havainnointi, että havaittaisi, että se pöydälle pelattu oli sittenkin hertta, niin sitten sen pakassa olevan täytyy olla niin kuin ruutu. Ja sama toisinpäin. Tai sitten, tähän ei tarvita kvanttimekaniikkoja, vaan me ollaan pelaajana tehty valinta tuolla ja valittu siellä kumpi niistä, kumpaa maata me ollaan tuonne pelattu. Ja niin kuin, me ei olla vaan tiedostettu sitä valintaa, että me oltaisiin tehty se tahallaan. Me ollaan vaan niin kuin, tuolla me ollaan valittu, minkälainen punainen kymppi me ollaan valittu ja tuolla, että minkälainen musta seiska. Me ollaan valittu. No, mä tutkin tätä siis akateemista kirjallisuutta tästä pasianssin ratkeavuudesta. Science-lehden palstalla käytiin kovaa tieteellistä debattia vuonna 1999. Silloin oli just julkaistu semmoinen tutkimus, jossa oli tutkittu erään yksinkertaisen pasianssin niin kuin jakaumaa, että kuinka monta korttia siinä saa pelattua. Siinä pasianssissa tunnetaan optimaalinen strategia, mutta sieltä löytyi odottamaton yhteys satunnaismatriiseihin, joka oli aika selittämätön kummallinen juttu. Ja tämän jälkeen siellä käytiin vähän keskustelua ja yksi sitten vinoili Science-lehden palstalla, että en voi kuvitella, että matemaatikot onnistuisivat analysoimaan tätä pasiansseista tavallisinta. Enkä voi kuvitella, että he edes yrittäisivät. No, tähän sitten niin kuin yksi näistä tutkijoista kirjoittaa vastineen, että vaikka, kuten Quickendall esittää, mahdollisuudet tähän tyhjentävään analyysiin vaikuttaa kaukaisilta, niin matemaatikot yrittää. No
videopeleissä usein puhutaan niin kuin difficulty curveista, että kuinka paljon piti kuluttaa aikaa ja kuinka hyväksi tulit pelissä. Ja tässä tähän kirjallisuuteen paneutuessa niin piti kyllä niin kuin lukea aika paljon teoriaa, että oikeastaan olisi aika hyvä, jos opiskelisit tietojen käsittelytiedettä jo valmiiksi. Tämmöisiä konsepteja, niin kuin laskennallinen vaativuus tai computational complexity, NP-täydellisyys, heuristiikka, rollout method, Monte Carlo-simulaatiot, upper confidence bounds applied to trees, kulkee tuttavallisemmin nimellä UCT, tai mä palaan tuohon syvyyssuuntaiseen läpikäyntiin. Mutta kyllä se siitä pikkuhiljaa. Ja ehkä kuuluisin, niin kuin siteeratuin lause tässä pasianssitutkimuksessa on se, kun tämä yleensä esitetään, että tämä olisi Percy Diaconiksen lentävä lause, että on yksi sovelletun matematiikan häpeä pilkuista, että me kykene selvittämään tavallisen pasianssin voittomahdollisuuksia. Ja siis Percy Diaconis on entinen ammattitaikuri, joka sitten kävi lukion loppuun voidakseen ymmärtää todennäköisyyskirjaa, niin kuin, mikä liittyy näiden korttipelien todennäköisyyksiin ja korttitemppuihin. Ja sitten hänestä myöhemmin tulee Stanfordin yliopiston professori. Tuossa alla on tuommoinen katseluvinkki. YouTubessa on nimittäin video, missä Percy Diaconis selittää, että mikä on paras tapa sekoittaa korttipakka. Mutta takaisin tähän pasianssiin. He kirjoittaa 2004 tämmöisen tutkimuksen nimeltään Pasianssi, ihminen vastaan kone, jossa heille on esitelty tämmöinen niin kuin toisen tyyppinen pasianssi, nimittäin Thoughtful Klondike. Ainoa ero tavalliseen pasianssiin on se, että pelaaja tietää ne kaikki kortit. Ja niin kun, jos joku ratkaisu löytyy Thoughtful Klondikeen, niin se toimii täysin vastaavanlaiseen normaaliin pasianssiin. Sen takia tätä on mielenkiintoista tutkia ja niin kun ratkeavuuden pitäisi olla sama. Ja niillä oli verrokkina yksi kyseinen tietty matemaatikko, joka oli pelannut 2000 peliä pasianssia, noin niin kuin 20 minuuttia kappale, yli 500 tuntia pasianssia, ja pitänyt huolellista kirjaa tuloksista. Hän oli saanut voitettua 56,6% näistä pasiansseista. He sitten rupeaa tekemään vastaavaa tietokoneella, ja nyt kun ei ole tiedossa, että mikä olisi hyvä siirto, niin he ottaa siihen pohjakseen Windows-pasianssin pisteytyksen hieman muokattuna. Eli niin kuin, saat kortteja pöydälle, saat hieman pisteitä, saat kortteja maapinoon, saat vähän lisää pisteitä. Jos joudut ottamaan kortteja maapinosta takaisin pöydälle, menetät pisteitä ja niin edelleen. Ja niin kuin, tätä käytettiin siis heuristiikkana, eli semmoisena mittarina, että no, me ei tarkalleen tiedetä, miten tämä pasianssi toimii, mutta tämä voisi olla oikean suuntainen, että se voisi niin kuin hiljalleen johtaa meitä kohti voittoa. Ja niin kuin tekoälyn niin kuin idea oli aina valita se siirto, missä on parhaat pisteet periaatteessa. Heuristiikalla tämä pääsee ekalla yrityksellä 13% peleistä läpi. Mutta sitten ne rupeaa koluamaan lisää niitä avaruuksia sieltä, vaihtoehtoisia siirtoja, niin kauan kuin konetehoa vaan riittää, todeten, että niin kuin viimeistään käymällä aivan kaikki vaihtoehdot läpi, löydetään väistämättä optimaalinen strategia jossain vaiheessa. No, eletään tosiaan vuotta 2004, ja tähän aikaan vielä Sun Microsystems tekee prosessoreita. Ne ajaa tätä 900 MHz prosessoreilla, ja niin kuin tuolla ääripäässä, niin yhden pelin läpikäymiseen alkoi mennä tunti 45 minuuttia. No, kehitys kehittyy. Tämä samainen
Dana McKenzie, mikä kirjoitti alkuperäisen vastauksen, että kyllä matemaatikot yrittää, kirjoittaa New Scientist-lehteen artikkelin uudesta tutkimuksesta. Tiedämme vihdoinkin pasianssin voittomahdollisuudet. Ja tämä on nyt se meidän pasianssia supertietokoneilla. Nyt jos mä sanon, että tämä on niinku tyhjentävä syvyyssuuntainen läpikäynti pienellä peruutuksella ja haku, niin kukaan ei varmaan ymmärrä, mitä se tarkoittaa. Jos mä sanon, että exhaustive depth first backtracking search, niin sitten kuulostaa niin kuin mä olisin jostain skifisarjasta. Mutta joka tapauksessa niin hyödyntää edistyksellisiä AI-tekniikoita. Tässä oli pihvinä se, siis toi syvyyssuuntainen läpikäynti. Idea on pohjimmiltaan se, että ollaan vähän niin kuin ratkaisemassa labyrinttiä. Ja sitä ratkaistaan niin, että mennään jonnekin sinne labyrintin syöväreihin. Sitten huomataan, että tultiin umpikujaan. Mennään takaisin edelliseen risteykseen. Katsotaan sen risteyksen kaikki vaihtoehdot läpi. Ja laitetaan välimuistiin kaikki jo läpikäydyt kolutut risteykset, missä kaikki vaihtoehdot on käyty läpi. Ja tämä tekee saman, mutta vaan niin kuin pasianssisiirroille. Siellä oli jossain semmoinen niin kuin viaton lause, että joidenkin pasianssin kohdalla tähän kului siis satoja gigoja rammia supertietokoneelta. No, niillä oli tässä budjettina semmoinen 20 vuotta laskenta-aikaa Edinburgh-yliopiston supertietokoneilla. He ajaa läpi 45 eri pasianssia, aika monesta niistä ne vaan ajaa miljoona peliä läpi. Demonin läpipääsy prosenteiksi paljastuu 71 ja Klondikelle 81,956. Sinne jää muutama ratkaisematon peli, jotka todennäköisesti päättyisi tappioon, koska jos sinne on jääty jo koluamaan viimeisiä nurkkia, niin todennäköisesti sieltä ei enää tule voittaa. No sitten päästään tähän miljoonan dollarin kysymykseen. Nimittäin, on tämmöinen, jos meillä on pasianssi, niin mistä me tiedetään, että se on ylipäätään ratkeava pasianssi? No, me mennään se kerran läpi, sitten se on ratkeava, jos se meni läpi. Ja idea on se, että okei, että meillä on ongelma, me etsitään siihen ratkaisua, löydetään ratkaisu. Ratkaisu oli vaikea löytää, mutta jos me annetaan se valmis ratkaisu jollekin, että tee nämä siirrot, voitat tämän pasianssin, niin se on hyvin nopea pelata kerran läpi se pasianssi, noin niin kuin tietokoneen ajassa mitattuna. Tässä mittarina on pohjimmiltaan se, että kuinka paljon tarvitaan muistia, laskentatehoa ja niin edelleen suhteessa siihen ongelman kokoon. No okei. Tarkistaminen nopeata, ratkaisun etsiminen on vaikeaa. Nyt suurin tietojen käsittelytieteen ratkaisematon ongelma on se, että jos ongelma on kerran nopea tarkistaa, niin voiko olla olemassa algoritmia, joka myös löytäisi nopeasti sen ratkaisun? Ja no, ratkaisun löytää nopeasti semmoinen kuin epädeterministinen Turingin kone, mikä nyt valitettavasti on epärealistinen ja täysin kuvitteellinen laskennamalli, missä me vaan oletetaan, että jos oikea ratkaisu on ylipäätään olemassa ja löydettävissä, niin se vaan veikkoo aina oikein. Me ei tiedetä, miten se toimii, miten se olisi mahdollista toteuttaa, mutta se nyt vaan niin kuin antaa meille kaikki toiveet. Ja tämä on niin kuin mielenkiintoinen filosofinen idea, että jos mulla olisi hirveän hyvä tuuri, niin kaikki pasianssit olisi helppoja, koska mä vaan tsägällä tekisin oikeat siirrot jotenkin. Tämä tunnetaan nimellä N on yhtä kuin NP-ongelma. Jos tämän saisi todistettua joko vääräksi tai oikeaksi, niin tästä saisi miljoona dollaria. Mutta ongelma on se, että tätä on tosi vaikea todistaa vääräksi, koska pitäisi käydä läpi tavallaan, että kaikki mahdolliset tavat tehdä algoritmeja ja ratkaista ongelmia. Ja niin kuin,
mistä me tiedetään, että ei olisi voisi tulla ikinä olemaan mitään nokkelaa tapaa, mikä voitaisiin tulla löytämään joskus hamassa tulevaisuudessa. Tästä on myös toisenlaisia näkemyksiä. MIT:n nuorin professori Eric DeMain sanoo luennollaan tästä aiheesta, you can't engineer luck. Ei niin kuin tuuria ei voi suunnitella. Et ei tule onnistumaan. No, mulla on tässä viimeisenä osana niin kuin otsikolla pelitutkimus, mutta mä ajattelin siis tutkia, katsoa niin kuin pelikulttuuria ja niin kuin vähän eri näkökulmasta pasianssia. Vuonna 2020 tehtiin tämmöinen niin kuin uusi pelaajabarometri, pelaaminen koronan aikana. Semmoinen 900 hengen kyselytutkimus, jossa kysyttiin kaikenikäisiltä, 10-vuotiaasta 75-vuotiaisiin suunnilleen, että mitä ne pelaa ja näin. Ja siis koko väestöstä niin digipelejä pelaa aktiivisesti 63%. Sitten näiltä digipelejä aktiivisesti pelaavilta, niin yksi kysymys oli, että nimeä kaksi lempipeliä. No, mä nyt satun tietämään, että tässä kyseisessä aineistossa ehkä vanhempi väestö on vähän yliedustettuna, lähinnä sen takia, että ne niin kuin herkemmin vastasi näihin kyselyihin. Mutta joka tapauksessa niin viidennellä sijalla on Counter-Strike ja Call of Duty. Tässä siis kysyttiin oikeasti pelisarjoja. Neljännellä sijalla on Candy Crush. Ne on niin kuin väestötasolla. Kolmannella sijalla Mahjong. Kakkosena on pasianssi, tai oikeammin pasianssit, pasianssipelit. Mutta ykkösenä on veikkauksen pelit. Eli me ei ehkä sittenkään olla tultu niin kauhean kauas niistä uhkapelaamisen ajoista. No mä sitten mietin tässä, että niin kun, jos korttipelejä ei pelattaisikaan korteilla, vaan niin kun, ne tulisi uutena pelinä. Ne ei olisikaan korttipelejä tai pasianssia, niin mitä genreä pasianssi edes olisi? No, pasianssistahan itse asiassa on PvP-versio. Sitä pelattaisiin kahdella pakalla kaksi ihmistä vastakkain. Niillä olisi yhteiset maapinot, mihinkä tahansa niistä 8 maapinosta saisi laittaa, ja kumpi saa pasianssin ensin läpi voittaa. Toi Nerds on semmoinen 6 pelaajan Canfield PvP-nopeuspeli. Löytyy Steamista. Aika hurjaa menoa. Mä rupesin miettimään, että itse asiassa vanha Windows-pasianssi, niin sen tavoitteena on oikeasti nopeus. Se antaa nopeusbonuksen. Siinä ei oikeastaan kannata jäädä edes miettimään, että olisiko joku toinen tapa voinut ratkaista pasianssin, koska samaa pasianssia ei voi yrittää uudestaan. On suoraan sanoen nopeampaa vaan ottaa uusi pasianssi ja katsoa, että tuliko helpompi ratkeava pasianssi, kun jäädä liikaa ihmettelemään. Jos puhutaan tuosta niin kuin Thoughtful Klondikeista, missä kaikki kortit tiedetään, niin tämä on oikeastaan enemmän niin kuin pulmapeli. Että kaikki siirrot olisi periaatteessa pääteltävissä, tarvittaisi vaan niin kuin paljon aikaa ja pähkäilyä ja pulmailua. Sitten mulla oli semmoinen kokemus, että pasianssi voi olla co-op-peli. Mä kehitin oman pasianssin. Meillä oli tavoitteena kaverin kanssa pelata 100 peliä ja katsoa, että montako me niistä voitaisiin voittaa. Me aina välillä pelattiin toistemme pelaamia pelejä, katsoa, että jos niihin ratkeamattomiin löytyisi ratkaisu. Ja sit se oli välillä semmoista, että niinku Discord screen sharing yli neuvotaan toisillemme siirtoja, että tee noin ja tee näin, kyllä tämä tästä ratkeaa. Pasianssista tuli co-op-peli. Mutta sitten, onko niinku pasianssi kasuaalipeli? Onko se semmoinen rento peli, että me vaan läiskytetään kortteja ja tapetaan aikaa? No on se varmaan sitäkin. Mulla on tähän oikeastaan niinku historiallinen näkökulma. Mutta ennen kuin menen siihen, niin siis tavallaan pasianssin optimaalista strategiaa ei tiedetä vieläkään. Eli pasianssi on joko tosi helppo peli, jos
niin kuin me ajatellaan vaan, että tämä on tuuripeli, mä vaan läiskyttelen kortteja. Mutta jos me pelataan sitä niin, että mikä olisi paras siirto tähän pasianssiin, niin se on maailman vaikein peli, koska kukaan ei tiedä oikeita vastauksia. No joo, mutta kasuaalipelaamisen idea ei ole yhtään niin uusi kuin voisi luulla. Se ei ole tullut digitaalipelien myötä. Mä otan nimittäin historiallisen perspektiivin. Aikoinaan, ennen kuin maailma, eli junan vauhdilla, kuten se tekee nykyään, pasianssia siedettiin hieman halveksuen. Sitä pidettiin harmittomana, mutta tylsänä huvituksena joutilaille naisille. Ja kutsuttiin ironisesti kierteiseksi tavaksi järjestää kortit. Mutta hiljalleen se on ansainnut itselleen paikan ylemmällä oksalla. Sillä nyt, kun elämäntyö ja vielä enemmän murheet ovat niin valtavasti lisääntyneet ja moninkertaistuneet, on viihteen arvo kasvanut. Tarpeeksi mielenkiintoinen viihde, joka vie huomion kuitenkaan kohtuuttomasti rasittamatta aivoja. Ja siten antaa mielelle levon, ikään kuin hengähdystauon, jonka aikana täydentää varastoja. Tulee yhä tunnetummaksi ja arvostetummaksi. Pasianssi, siispä, ei olekaan puutteita, vaan ansioita. Ja yksi pasianssin, tai oikeammin pasianssien lumoista, on niiden loputon moninaisuus. Tässä sitaatissa on mun mielestä hyvin mielenkiintoista, että jos nyt koronan aikaan tuntuu, että elämä on vaikeaa ja raskasta, niin on se ollut joskus ennenkin. Toisekseen, niin englannin kieli on muuttunut ihan hirveästi. Tämä lauseet on tavattoman pitkiä ja kieli on jotenkin runollista ja kaunista. Tämä on jotenkin aivan eri maailma kuin nämä miesten kirjoittamat pasianssikirjat, jossa keskitytään voittamiseen ja siihen, kuinka pitää näyttää taitonsa ja haastaa ja olla parempi kuin muut ja niin edelleen. Ja itse asiassa, jos me katsotaan historiallisesti, niin ehkä ensimmäinen pasianssi, ensimmäinen Klondikein esi-isä, ei olekaan uhkapeli. Edna Cheneyn kirjassa 1895 esiintyy tämmöinen korttipeli kuin Triangle. Siinä on meille hyvin tuttu tämä layoutti, mutta pakan saa levittää pöydälle, nähdäkseen kaikki kortit helposti. Ja tässä on täällä on hyvin runollista kiertä pelkästään noissa pelin säännöissä, kun tapaat ässät, pelaa heidät perheisiin. Ja siis tässä on hieman eroja säännöissä, nimittäin. Tässä pinosta toiseen saa siirtää vain yksi kortti kerrallaan, vain sen päällimmäisen, mutta tyhjät paikat saa täyttää millä tahansa kortilla, haluamallaan kortilla. Ja sen sijaan, että tämä olisi mahdottoman vaikea ja synkkä, tätä kuvataan jotenkin paljon herkemmin ja ihmisläheisemmin. Paljon taitoa voi käyttää tässä pelissä, ja sen voi usein voittaa niin kuin varovaisilla muutoksilla ja uudelleenjärjestelyillä, juuri kun se näyttää hävityltä. Onnistuu tarpeeksi usein kannustaakseen pelaajaa. Tämä jotenkin puhuttelee mua, että pelaajaa käsitellään ihmisenä ja halutaan kannustaa. Tässä on jotenkin tosi ihmisläheinen ote. Ja niinpä mä oikeastaan haluan päättää tähän seuraavaan Cheneyn sitaattiin, jonka mä luen alkuperäiskielellään englanniksi. It has been a welcome thought that this humble work has helped many a poor sufferer in exercising the virtue whose name it bears. Has cheered the loneliness of old age and even soothed the pangs of sorrow.
May it go on, ever developing and improving, until patience has its perfect work in mitigating the sufferings of humanity. Kiitos, kun jaksoit kuunnella kärsivällisesti. Toi mun tekemä pasianssi on pelattavissa tuossa osoitteessa. Ja jos tästä aiheesta tulee jotain kommentoitavaa, kysyttävää, palautetta, niin mulle voi laittaa ihan vapaasti viestiä. Tervetuloa takaisin. No, mites sinulla on taaskin koronavuosien hykkeily ja kotoilu mennyt? No mä tuossa tammikuussa kyllästyin tähän jatkuvaan niin kuin korona-doomscrollaukseen. Ja sit mä jaoin itselleni pasianssiin ja sanoin itselleni, että jos tämä menee läpi, niin minä valmistun koulusta. Ja sit mä kirjoitin oppariin ja laitoin ohjelmahakemuksen vetämään ja nyt mä oon täällä. Niin, eli tämä kyseinen ohjelma oli käytännössä sun opinnäytetyön esitetty versio. Joo, tai sitten siitä vielä laajempi, että miten tätä informaatiota voi soveltaa ja kaikkia tämmöisiä niin kuin hauskoja vitsejä, mitkä ei olisi niin kuin tyylillisesti sopinut opinnäytetyön semmoiseen akateemiseen ja tieteelliseen kirjoitustyyliin. Niin. Oliko tietoa sitten yleisesti vaikea löytää tuosta historiapuolesta tällaisessa aiheessa? Joo, no siis nykyään oli jopa ehkä vähän helpompi. Siis mulla on periaatteessa niin kuin kaksi historiakäsitystä. Että toinen on se, että niin kuin tavallaan paljon menneisyyden informaatio on tuhoutunut, että Aleksanterin kirjasto on palanut ja kaikki vanhat kirjat on haurastunut ja maatunut. Mutta niin kuin, nyt mä oon tajunnut, että itse asiassa hirveä määrä kirjoja on digitoitu, niin kuin tuommoisia 200 vuotta vanhoja korttipelikirjoja. Että itse asiassa niin kuin saattaa olla niin, että ne niin kuin aiemmat kirjailijat, niin niillä on ollut pääsy vaan niihin kirjoihin, mitkä on ollut niiden paikallisessa kirjastossa tai mitä ne on itse ostanut. Ja nykyään onkin niin, että saattaa olla, että laittaa vaan niin kuin tonne hakuun, niin löytyy digitoituja PDF-ia tai e-kirjoja, niin kuin monia eri painoksia samasta kirjasta ja niin kuin kaikki mahdollinen tieto. Se alkaa pikkuhiljaa olla public domainia, että voi niin kuin täysin vapaasti käyttää mihin tahansa. Eli tavallaan se, että mitä Aleksanterin kirjastoista oli informaatiota, niin se on edelleen olemassa, mutta nyt se on vasta nyt muuttumassa internetin myötä tavoitettaviksi kaikille. Joo, ja sitten on joitain semmoisia niin kuin tavallaan tosi harvinaisia kirjoja. Siis korttipelien historiaan liittyy semmoinen, että aikanaan ne pelikortit on ollut käsin maalattuja ja ne on ollut siis semmoinen niin kuin yläluokan ylellisyystuote. Sitten kun kirjapaino tulee pikkuhiljaa, niin pelikortteja pystyy valmistamaan teollisesti, niin siitä tulee vähän niin kuin koko kansan viihdettä. Mutta sama käy oikeastaan korttipelikirjoille ja pasianssikirjoille. Että jotkut niistä vanhoista ja kaikkein hienoimmista pasianssikirjoista on niin kuin oikeasti kullattu, hienosti koristeltu ja niin kuin ollut siihen aikaan jo niin kuin kalleimpia kirjoja, mitä on. Mitä ei niin kuin nykyään on välttämättä saattaa olla, että jossain huutokaupassa niin kuin tosi korkeaseen hintaan. Paljonko niissä oli sitten, varmaan niissäkin oli sitten semmoista tiettyä lähdekriittisyysongelmaa, mikä nykyään voi olla taas sitten internetissä, että onko tämä aito lähde vai ei, niin sitten sielläkin on ollut jotain väärää historiaa taas seassa. Joo, siis yleisesti ottaen niin tyyliin korttipelikirjat vaan kopioi toisista korttipelikirjoista pelin säännöt ja ei laita mitään lähdeviitettä, että mistä se on otettu. Että paljon on ollut sitä, että kirjailija haluaa vaan tehdä nopeasti korttipelikirjan ja nauraa matkalle pankkiin, kun kirja menee kirjapainoon. Että niitä on siis, niin kuin tuntuu, että tavallaan joitain kirjoja on tuotettu niin kuin ihan vain rahan vuoksi. Et sitten kun olet 5 kirjaa lukenut, niin alkaa olemankin, että mistä löytää sellaisen kirjan, missä olisi joku vielä yksi uusi sääntö tai vielä yksi asia, että ne kierrättää niin voimakkaasti sitä samaa. Joo, ja siis sitä arvioidaan vähän niin kuin sen mukaan, että onko niin kuin kirjailija edes koe pelannut sitä peliä, että jotkut säännöt on tavallaan semmoisia ilmeisiä, että peli ei mitenkään toimi ilman jotain lisäsääntöä, mutta se on vaan vaikea selittää tai niin kuin näin. Että
niin kuin, kyllä niistä niin kuin puhutaan sillä lailla, että hei, tämä oli tosi hyvä kirjailija, kun tämä laittaa tänne niin kuin jonkunlaisen ennusteen voittoprosenteista. Että Moreheadia niin kuin kunnioitetaan sen takia, että se laittaa sinne niitä. Se vaan että jos nykyään internetissä on se, että varmin tapa selvittää, oletko väärässä, on julkaista jotain YouTubessa. Mutta siihen aikaan se ollut sitä, että varmin tapa selvittää, oletko väärässä, on kirjoittaa kirja, koska sitten rupeaa tulemaan niin kuin kirjettä postiluukusta. Että Moreheadi puolusteli sitä, että no joo, että niin kuin, mä nyt sanon, että accordion on mahdoton, mutta kyllä joku varmasti kirjoittaa, että olen pelannut sitä joka ilta 20 vuotta ja olen voittanut sen ainakin 3 kertaa. Tuosta Klondikesta, eli meidän tuntemasta Pasianssista, siitä tuli tosiaan Windowsin myötä niin kuin hyvin suosittu ja tunnettu. Miten tähän päädyttiin, että se justiinsa valittiin Windows-peliksi? Sen joo, Microsoftilla oli tämmöinen harjoittelija töissä, se on tyyliin 1988, ja se teki niin kuin tämän Pasianssin oikeastaan niin kuin huvin vuoksi vapaa-ajallaan ja esitteli sen sitten pomoille ja sitten ne oli silleen, että hei, että tähän voisi laittaa tuonne Windowsin pelien joukkoon sinne Miina Haravan kaveriksi. Ja se oli sitten vuonna 1990 se sisällytettiin Windows 3.1 ensimmäisen kerran. Siihen aikaan tietokoneen hiiri oli vielä uusi keksintö. Niin se ajateltiin, että niin kuin käyttäjät voi opetella käyttämään tietokoneen hiirtä pelaamalla pasianssia. Että siinä tulee se niin kuin tiedostojen raahaaminen ja tämmöinen. Niin kuin. Joka tuntuu tosi silleen hassulta, kun sehän ihan peruspäivää nykyään, just, että siirrän tiedoston kansiosta toiseen ja kaikkea tämän tyyppistä. Että tosiaan se on pitänyt joskus, se on tuotu uutena ominaisuutena tietokoneessakin. Kyllä, ja niin kuin, että hiiri on pitänyt ostaa erikseen, että tietokoneen mukana ei niin kuin välttämättä tule. Tai kirjoittaa ajurit itse hiireen, että se on ollut vähän erilaista aikaa. Joo, tuotapa en kyllä tiennyt. Voiko sitten tavallaan mitä muuta niin kuin nuo pelit liittyy, että onko Pasianssi sille, että sitä voisi sanoa ehkä joksikin vanhaksi käsikonsoliksi? Joo, eli niin kuin ajalla ennen videopelejä, niin jos olet mennyt jonnekin matkustanut junalla tai niin kuin ollut jossain odotushaulassa istumassa, niin sit on niin kuin voinut olla, että sulla on pasianssikirja ja sulla on niin kuin minikorttipakka ja sit sä vaan niin kuin rupeat pelaamaan pasianssia jossain. Että tuohon Miss Whitmore Jonesiin liittyen, niin se oli mukana suunnittelemassa tämmöistä niin kuin pasianssilautaa, missä on ovelasti silleen niin kuin puukehikossa laitettu naruja silleen, että kortit pysyy siellä niin kuin paikallaan ja voi pelata, tai kangasta laskostettu silleen, että voi pelata pasianssia ja niin kuin laittaa kannen kiinni, niin se on vähän niin kuin tallentaisi pelin. Ja että voi ottaa niin kuin junamatkalle mukaan ja niin kuin pelata vaikka junassa kätevästi. Sitten sulla on sopiva tauko, sä otat semmoisen puukotelon, avaat sen siihen pöydälle ja jatkat siitä ja sitten aamun asema, puukotelo kiinni ja lähdetään ja kortit pysyy järjestyksessä taskussa. Kyllä, ja niin kuin pasianssi on siis pelattu tätä semmoisilla niin kuin minikorteilla, koska noi monet pasianssiasetelmat on niin kuin nykyisillä tommosilla niin kuin pokerikorteilla, niin se täyttää koko pöydän, mutta semmoisilla minikorteilla niin pystyy pelaamaan tommosia tosi niin kuin esteettisesti kauniita ja monimutkaisia kaikkia käärmeitä ja linnatuksia ja kaikkea mahdollista noissa vanhoissa korttipelikirjoissa. Satukko muistamaan yhtään, minkä kokoisia, oliko niissä jotain standardia, koska toihan pokerikorttipakka on tosi standardisoitu, niin oliko niissä joku standardi näissä minikorteissa, mikä oli yleinen esimerkiksi, tai oliko ne sitten vaan jotain kokoa? Tai semmoinen termi kuin pygmy-kortit mainitaan siis Miss Whitmore Jones yhden toisen kirjansa esipuheessa niin kuin harmittelee, että kun niin kuin olisi hirveän mahtavaa, jos niin kuin jossain tämmöisissä niin kuin sairaaloissa tai jossain tämän tyyppisissä voisi pelata pasianssia, että niin kuin sairaspedillä, että ei ole mitään tekemistä ja olet paljon yksin, niin olisi kiva pelata pasianssia. Ja niin kun, ne on kiellettyjä, koska pelikorteilla pelataan uhkapelejä ja monet niin kun on menettänyt
paljon rahaa uhkapelaamiseen, niin se on sen takia kielletty. Ja se niin kuin harmittelee, että voi vitsi, kun saataisiin nämä niin kuin tonne. Tai sitten, että voi valmistaa itse kortit jostain symboleista ja pelata vaikka jollain puupalikoilla. Että. Joo. Sä oot nyt pitänyt kaksi tämmöistä isompaa luentoa näiden Dragon Offille. Onko sulla kenties jotain mielessä ja seuraaviakin niin kuin aiheita, mistä ehkä pitäisi? No, tuohon viime vuonnakin mä sanoin, että en mä nyt vielä tiedä, että mitä mä teen ensi vuonna. Viime vuoden aiheeseen liittyen niin mä kyllä niin kuin odotan lisää pelimusiikkikonsertteja tulevaksi. Että mä niin kuin odotan kyllä innolla musiikon niin kuin konia, koska Pikkulinnut kertoo, että Mikkelin musiikkijuhlille olisi tulossa Pietarin sinfoniaorkesteri ja Kenichi Shimuran johdolla pitämään yhden anime-musiikkikonsertin Miyazakin elokuvista ja toisen pelisinfonian pelimusiikista. Sitä on nyt siirretty tässä viime vuodesta lähtien aina tähän syksyyn asti, että toivotaan parasta. Onko sun kanssa mahdollista jutella niin jossain sosiaalisessa mediassa esimerkiksi aiheesta tämän, niin kuin tämän päivän aikana tai tämän päivän jälkeenkin? Joo, kyllä mulle saa laittaa viestiä, että mä löydän ihan niin kuin Twitteristä ja tuolla Discordin kautta. Ja siis tähän ohjelmaankin voi laittaa anonyymiäkin palautetta tuolla Kompassin kautta. Siellä on se anna palautetta nappi, joka on siis täysin anonyymi, ei tarvitse edes kirjautua sisään. Niin käytännössä näistä sosiaalisista medioista just pääsee sitten, jos haluaa jotakin, että hei, vielä tarkempi kysymys tästä tai tarkempi kysymys tuosta tyyppisesti, niin tulla aiheesta keskustelemaan. Joo, ja mä kirjoitin semmoisen niin kuin englanninkielisen suunnilleen tiivistelmän tai semmoisen niin kuin lyhyen kuvauksen ja laitoin sinne tämän puheen kaikki lähteet. Sinne tuli 40 eri lähdettä kaikki ne linkkeineen. Mä laitoin sen itch.io:hon, missä on tämä pelin pelattavissa oleva prototyyppi. Että niin kun, tavallaan tämä projekti oli vähän semmoinen, että jos niin kun, tämmöinen niin kun, ohjelmoija ja tämmöinen niin, koodaa, osaa nämä niin kun, tietojen käsittelytieteen jutut, niin se ei välttämättä ymmärrä ihan niin paljon peleistä, niin kuin pelaamisesta ja niin kuin millaisia pelit on ja tästä puolesta. Sitten taas niin kuin pelin kehittäjä tietää peleistä, mutta ei välttämättä niin kuin sitä viimeisintä tietojen käsittelytieteen teoriaa ja koodausosaamista. Ja sitten on taas pelitutkijat, jotka tutkii tätä niin kuin pelikulttuuria ja pelaajia ja niin kuin pelaamista ilmiönä. Ja niin kuin, sitten taas tämä on niin kuin tämmöinen monialainen aihe, missä me koitin ottaa vähän niin kuin kaikkia näitä. Ja sitten se osoittautuikin aika monimutkaiseksi kaiken kaikkiaan. Eikö se ole aika yleinen opinnäytetyyttä ja vastaavien kanssa, että tässä oli mun teema, tässä oli mun lopputulos. Se on juuri näin, että se rajaaminen oli hirveän vaikeaa ja hirveän tärkeää. Ja niin kuin tämänkin puheen kohdalla, niin tavallaan Windows-pasianssi päätyi jossain kohtaa spontaanisti leikkauspöydälle. Mä niin kuin aina jotenkin ajattelin, että no, mä teen kalvoja sitä mukaan, kun mä niin kuin saan ideoita, mutta sitten jossain kohtaa oli sille, että näitä kalvoja on jo niin paljon, että niin kuin tälle asialle pitäisi taas olla oma kalvo, ja jos näitä alkaa olla niin kuin yli 100, niin mulla ei riitä aika mitenkään. Oliko tuommoiselle muuten, millä otsikolla tämä tarkalleen ottaen tämä opinnäytetyö oli? Klondike Solitaire Solvability. Okei. Okay. Joo, löytyy Teseoksesta kyllä varmaan ihan nimelläkin, että Oliko sille kuinka vaikea tommoselle niin kuin hybridiaiheelle löytää sitten noita ohjaajia ja vastaavia, niin että se tarkistuslautakuntaa saatiin? No ei oikeastaan, koska loppuviimeksi ainoat niin kuin tavallaan pelin kehitykseen liittyvät asiat oli vaan perus Unitin toiminnallisuuksia ja niin kuin inputteja ja miten se piirretään ruudulla ja näin. Et oikeastaan mä otin vaan valmiit pelikortit ja sit siitä eteenpäin kaikki oli vaan niinku otetaan tohon laatikko ja laitetaan siihen väriin ja niinku sit koko muu juttu oli oikeastaan sitä niinku perustietojen käsittely juttua ja koodausta. Että niin kun,
se, ja toi aihe oli oikeastaan vähän semmoinen, niin kuin, miten tietojen käsittelyyn liittyviä ongelmia ratkaistaan. Mutta tietysti mä olin muutenkin opiskellut niin kuin pelin kehitystä. Ja toisaalta, että vaikka ne olisikaan, kyllä niin kuin, jos vaan riittää motivaatio aiheeseen, niin todennäköisesti menee läpi, että jos löytyy lähteitä ja motivaatioa ja asiaa, niin yleensä saa tutkia sitä, mitä haluaa loppuviimeksi. Joo. Nyt tämä ilmeisesti tosiaan, mä ymmärsin näistä puheista ja tuosta luennosta tosiaan, että pasianssi on, ei ole, niin kuin, se ei ole oikeastaan varsinaisesti just pasianssi se nimi, vaan se on isompi käsite asioille. Mutta ihmiset tuntee pasianssina nimenomaan tämän Windows-peliin. Joo. Paljon siellä sitten on näitä eri pelejä ja versioita? Onko mitään heittoarviota edes? Sanotaan, että niin kuin noissa laajemmissa kokoelmateoksissa saattaa olla vaikka 150 pasianssia tai 100 pasianssia tai jotain. Niitä on kyllä yhteensä paljon, mutta sitten on toinen kysymys, että onko ne kuinka hyviä, jos niitä on niin kuin vaan määrällisesti paljon. Ja tämä on siis oikeastaan käynyt historiassa parikin kertaa, että niin kun porukka tuntee sen kaikkein tunnetuimman pasianssin esimerkiksi sen takia, että se on helppo oppia, helppo muistaa, looginen. Ja tavallaan se on niin kuin tietty semmoinen niin kuin selviytymistaistelu, että ne kaikkein helpoimmat ja muistettavimmat pasianssit yleistyy ja sitten taas ne tylsät tai hankalat tai monimutkaiset pasianssit kuihtuu pois tai jää jonnekin pasianssikirjojen hämärään jonnekin historiaan. Kyllä niin kuin mun teoria siitä, että miksi just tämä pasianssi on maailman suosituin, niin siitä on tullut tavallaan maailman suosituin kaikkialla maailmassa jo 40-luvulla, siis niin kuin jo 40-luvulla tai jo ennen 40-lukua, niin kuin jo ennen Windows-pasianssia. Ja Windows-pasianssi on oikeastaan vain uusi tuleminen. Niin kuin. Näitä saattaisi olla tosi mielenkiintoista digitoida, koska se suurin vaiva tavallaan pasianssin pelaamisessa on se korttien sekoittaminen ja asetteleminen ja sääntöjen seuraaminen. Et jos tietokone tekee sen sun puolesta, niin se voit pelata niin kuin uuden pelin aina 3 minuutin välein. Onko jotain, mikä on selkeästi ollut, että jos toi Klondike on nyt se tavallaan tällä hetkellä se tunnetuin ja ollut 40-luvulta asti se tunnetuin, niin onko jotain muita, mitä sä pystyisit suoraan nimeämään, mitkä on todennäköisesti ollut semmoisia aika yleisemmin tunnettuja? Kyllä niitä erilaisia nimiä liikkuu, mutta toisaalta niin kun, jos ymmärtää tätä historiaa laajasti, oikeastaan niin kun samat pasianssit elää niin kun vuosisadasta toiseen. Mutta nimi vaihtuu. No saattaa nimikin vaihtua. Se, niin kun, yllättävän hyvin nimet pysyy samana tai kirjasta toiseen, että sitten on jotain Rogue-kirjailijoita, jotka vaan niinku, mä keksin näille kaikille omat nimet, tai se on niinku hirveän helppoa ja näppärää. Niin, tai ei ole ollut yhtään ainutta englanninkielistä kirjaa, se on käännetty ranskasta, niin sitten on 2 vaihtoehtoa, joko mä otan ranskankielisen lainasanan, että tämä nyt on niinku rouge et moulin, niinku rouge et noir, et punainen ja musta. Niin kuin pasianssi. Joku toinen on kääntänyt, että se on noir et rouge, että musta ja punainen. Ja sit jossain kohtaa siitä on tullut joku tyyli niin kuin blondi ja brunetti pasianssi. Et kyllä niin kuin elää kielestä toiseen ja niin kuin, siinä on loppuviimeksi hirveä määrä tämmöistä niin kuin pasianssisääntötermistöä, jota kukaan ei osaa sen takia, että kaikki kiinnostaa se, miten sitä pelataan, mutta ketään ei kiinnosta sitä, että onko se nyt niin kuin tableau vai onko se asetelma vai pöytä vai onko se joku muu. Mikä on, tuosta puhuit jonkin verran Ranskasta, niin onko se ranskalainen materiaali tavallaan sitä niin kuin tässäkin tietyllä tapaa, että vanhimmasta päästä olevaa materiaalia, mitä löytyy aiheesta? No, se on vähän hankala kysymys siinä mielessä, että niin kuin ensinnäkin niitä ei ole niin kauheasti enää niin kuin digitoitu tai säilynyt, mutta toisekseen niin niin kuin, jos vain osaisi Belgiaa ja, tai Ranskaa ja Hollantia ja Saksaa, niin voisi koluta kaikkien maiden kaikki kirjastot läpi ja se voisi olla hirveän mielenkiintoista, mutta pitäisi kasvattaa hirveä kielitaito, koska se on aika
vaikea asia selittää tommosia pasianssin sääntöjä. Se ei ole ihan semmoista perus kahvilareissu, niin kuin ei kielitaitoa, mitä siinä käytetään, että sit se on aika muista erikoissanasta rupeaa jo olemaan. Joo, ja just tämmöisiä, että kortit menee naimisiin ja niin kuin, kun tapaat ässä tota heidät erilleen. Ja se on niin kuin, tosi semmoista runollista ja niin kuin, pelkästään englannin kieli on muuttunut 100 vuodessa, saati niin kuin, pidemmässä ajassa. Niin, että sen lisäksi, että pitäisi osata kieli, niin se pitäisi nimenomaan osata jossakin historiallisessa versiossa, joka vielä sit tietää jonkun runologiikan, että jos sanotaan, että menen naimisiin, se tarkoittaa tässä tapauksessa tätä, mutta tuon asian yhteydessä tuota. Joo, kyllä. Aika, kerro vaan. Joo, siis kun tuosta Ranskasta oli puhe, niin siis aika monesti siteerataan sitä, että niin kuin Napoleon olisi pelannut pasianssia ollessaan niin kuin vankina Saint Helenan saarella. Mutta tämä on ilmeisesti kumottu sillä logiikalla, että niin kuin, kun on sanottu, että joku tyyppi pelaa pasianssia, niin se on niin kuin ollut ranskaksi kirjaimellisesti, että pelaa kärsivällisyyttä. Ja sille ei itse asiassa ole tarkoitettu pasianssia, vaan sillä on tarkoitettu sitä, että joku tyyppi, että ne on pelannut korttia kyllä, niin kuin tuommoista korttipeliä, ja sitten joku tyyppi on ollut sen nurkassa silleen, että hei, tuossa on toi limainen pakka, tsekota tätä niin kauan, kunnes nämä kortit luistaa hyvin. Ja sitten sitä on sanottu, että pelaa kärsivällisyyttä. Niin, eli se, joka sekoittaa pakkaa, on pelaa kärsivällisyyttä. Joo, siellä on ollut yhtenä jäsenenä. Mutta minä kiitän sinua tästä luennosta ja kiitän tästä niin haastattelusta. Ja aletaan siirtymään vähitellen seuraavaan meidän ohjelmanumero.